tuossa uran ja siitä menin Tapparaan Aassa ja sitten Dynamossa KV:ssä yksi kausi ja sitten lähdettiin pelaamaan Norjaa ja kauheet täytyy tauluun ja ihan kuninkana takas. Kiekkopereistä ja tosiaan ja isä antaa välillä ohjeita, mä en tiedä onko sitä hyvä työ vai haittaa, ehkä molempia. Välillä olisi voinut olla hiljaakin. Toi on hyvä kysymys, että niin mulla on ollut aina semmoinen periaate, että älä mene puntille, vedä puukuulle. Ja ehkä se on se juttu, mikä mulla on jäänyt väliin. Ja ehkä niillä nopeilla käsillä ei aina sen liikaa vaan pääse. No, lätkittiin tuossa muutama ahmapeli ja päästiin ylempään sarjaan ja se oli päätavoite. Että mä en tiedä, käytin tuo erittäksi jälkeen myöhyttää vikassa pelissä. Tilaset näkyy sitten siellä pinhokissa. Tärkeitä pelejä niin meni ihan hyvin ja sitten jotain ahmapelejä niin me ei hirveesti napannu, vaikka olisi pitänyt napata, mutta vähän vaihtelevaa. Nyt alkaa kova pelit kulkea. No juu, odotuksesta varsinaisen Suomi-sarjaan en mä tiedä. Ei mulla ainakaan mitään niin semmosia varsinaisia tavoitteita, että mennään nyt peli kerrallaan. Eikä nyt kannata mennä omalla hyvällä itseluottamuksella pelaa niitä pelejä ja pelataan kiekollista peliä, niin kyllä sieltä voittoja tulee. Ei sen aika ihan liikaa nyt kannata ainakaan jännittää ja säiseen lähteä tai muuttaa mitään hirveästi. Että mennään omaa juttu. Mun mielestä joukkueessa on parasta se niin kuin yhtenäinen meno, että jos kopissa on hyvä ilmapiiri ja kentällä tehdään yhteen hommia. Ei meillä nyt mikään maailman niin kuin taitavin joukkue on, mutta silti varmasti niin kuin tulevan Suomenkin sarjan niin paras yhteisenkin ja sillä mennään pitkälle. Se on mun mielestä ihan ehdottomasti parasta tässä meidän joukkueessa. No se on nimikin kertoo, että kombu, niin se on, että ei mitään. Sivonen vetää sitä sotapeliä siellä sillä lailla, että korvista tuotaan verta. Itse yrittää kuunnella Kaijan kuolta siellä kulmassa ja arvaa sanoja, että ei vaan ihan hyviä äijä märkää ja silloin molemmat, että nyt siellä on toi Hirsikin nukkunut vielä lattialla. Ehkä yksi ei se olisi vielä mahtunut, mutta ei vaan ei tullut. Kuuro, no en mä tiedä, se on ihan tuulesta temmattu nimi mun mielestä. Että 3 minuuttia jäähyä, 3 jäähyä tässä sarjassa, 6 minuuttia, ei ole ihan niinku huudu, ei ole aina semmoinen lempinimä. Että ei vaan, ehkä joskus menee hermot ja äijät on keksinyt sen siitä, kun menee keittää yli, mutta oppii eikä kaikki ne kympit on jäänyt taakse, niin varmaan. Ilves ehdottomasti. Paras. Vapaaren tolppa. Ehdottomasti hieno kyllä ja ylä. En arvasta. Ei vaan, millä sitä pitää tehdä. Menestys. Tupla menestys. Yleensä mä teen ranteita siellä pelkästään. Joskus venästä taljaa, mutta se on niin paha, kun se pitää pistää liikaa paikkaa. Pitäisikö ottaa toi toinen maansa mies Hirssi? Tähän pelkäjän pekkiin.